Paul Jackson, Oliver Kahnden, Nate Ward Jr., Aleksi Riihimäki sekä Aamos Laavainen. Ainakin maaottelumme tiukkojen maiden jälkeen lukemi 77-73. Marshall Pointisto, Poutianen, Rönholm, Adler, Vaara ja Rantapaju. Siinä puolestaan Tuomen Salonen vilppaan penkki. Hyökkäys levypallossa, niin saa nyt maistaa ainakin tuossa kilpailuhyökkäyksessä niin sanotusti omaa lääkettään, kun Milner näkee, että väylä on. Apua enää mailla eikä halmeilla ja Milnerillä helppo työ. Jackson kääntää Jacksonille. 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Milner 3 pisteen heitossa. Ja Milnerin kolmonen löytää tiensä perille. Sieltä otetaan 300 osaa pois, eli 0,6. Pallo Nymanille ja Nyman ennättää tämän pallon koriin nostamaan. Siinä vapautuu screenin myötä Billy Nyman. Hänelle toinen onnistuminen otteluiden. Roka vetuu 3. Ward. Salmi. Gustafsson. Gustafssonin 3 pisteen heitto ja sieltä tämä toinen on. Kandeen. Kandeen kolmosessa. Ei onnistu Kandeen. Ja Donaldson nappaa levypallon. Nopeasti siellä on myöskin ja erinomaisesti. Salon koriin nostaa ja kaventaamme tilanteeksi 8-17. Gustafsson. Tusaan. Tusaantilta puolestaan hieno löytömä. Toinen hyökkäys levypallo tähän matsiin. Adler. Adler hakamaan kättä vastaan kolmonen ilmaan ja kolmonen sisään. Siellä huudetaan penkiltä ja Tusaat huomaa itsekin, että käytetäänpä noita sekunteja pois kellosta, joita enää muutama on jäljellä ja sitten innomaan. Adam. Adam. Mitä tekee siinä? Adamulle tilaamme. Omar Payne ja Amin Adamulle. Polarden. Polardin kolmonen. Ei onnistu ja Adamun nappaa levypallon kotijoukkueelle. Donaldson. Ja kaasupohja. Ja siinä ei pysy jalalla. Polard. Gustafsson. Toussaint. Toussaintin heitto. Ja pallokoriin. Gustafsson. Toussaint. Vastassa Vaara. Pelaa ulos Jacksonille. Jacksonin kolmonen ja Gustafssonille. Gustafsson takaisin Toussaintille. Toussaint tämä Luukkonen. Vastassa Vaara. Gustafsson. Gustafssonin 2 pisteen heitto. Ja Andre Gustafsson jatkaa kovaa heittopeliä. Enää haastoja jäljelle jää. Toussaint. Pelaa pallon Luukkoselle ja Luukkonen enemmän. Gustafsson. 4 sekuntia hyökkäys aikaa jäljellä. Luukkonen ajaa loppuun saakka, mutta Vaara torjuu hänet ja samalla. Maana kasvattaa pistesaalissa 8. Toussaintin pysäyttää Vaara. Milner. Milner. Hyvin pysyy Nyman edessä, mutta loistavaa myöskin Gustafssonin. Leikkaus on erinomainen myöskin Adamun torjunta ja Milnerin kolmonen takarauta. Levypallo saa Nyman, mutta ei saa sitä omille. Pallo päätyy takaisin, karhubasket pelulleen, Milner loppuu saakka ja Milner 2 pistettä virhe päälle. Vastaa Salmi. Donaldson ottaa Salmia vastaan vaikea heiton, se menee ohi, menee Jackson Gustafssonille. Gustafsson vastaa Adler ja Gustafsson viimeistelee kauniisti. Näin, se menee ohi ja levypallo saa Kanne. Se on totta kai huomioitava, että tässä ottelussa vastakaan niin ikään 2 peluria, jotka mitä todennäköisempi vuoden tulokkaan. Ja Adlerille menetys ja Pollard, siinä on Koivisto hukassa, että missä se pallo on, mutta Nate Pollard Jr. tietää tasan tarkkaan. Janalsson kulmasta kolmonen, ei onnistu. Hakamaa levy pallossa. Hakamaa Milnerille, Milner vastaan Adamu. Milner loppuu saakka, mutta Omar Payne lähettää Milnerin sitten takaisin. Innomaan. Marshall pyytää palloa, se myöskin saa. Mutta Milner Payne haluaa pallon, mutta sitä ei me sinne sisälle saada pelattua samalla Payne siinä. Tuuttaa vapalla kädellä enemmän Luukkosen. Innomaan mä syöttämään. Virheen jälkeen palloa peliin. Donaldsonille se päätyy. Donaldson löytää Adamun. Adamu aivan vapaa 3 pisteen heitto ja Adamulle. Saan tämän. Kasvattaa pistesaaliinsa 10.
Payne. Ja Payne lyö pallo alaspäin. Hieman tarjoilee sitten. Gustafsson. Pollard loppuun saakka. Pollard pallo poriin ja vapaa heitto vielä päälle. Vaara. Donaldson. Adamu. Adamu kolmosessa. Amin Adamulle. Pori vielä punnertaa sieltä. Vaavana kaverina. Pallon Pori. Adler. Nyt purjehtii kentän päästä päähän ja Adler. Sarja kärjessä. Tämän lauantain päätteeksi kuudella voitolla ja yhdellä tappiolla. Salmen torjuu Payne, 1,8 sekuntia ja hyökkäyskello on vielä aikaa. Ja näin, Karhu Basket jatkaa voittojen tiellä. Ainut tappio Karhu Basketin leven tähän kauteen on tullut apua Kopria vastaan. Muuten jälki on ollut loistava.